ehkä sellaista tyypillistä työpäivää ei voi kuvailla, niin kuin varmasti kaikki yrittäjät tietää, mutta meillä itse asiassa tehdään niin, että meillä on aina tällaisia vaiheittaisia tavallaan fokusalueita ja sitten niitä asioita ruvetaan tekemään, että jos joku viikko on vaikka asiakkaat fokuksessa tai just rahoituskierroksen loppuun saaminen tai jotain muuta, niin sitten sitä onnistumista siinä mitataan. Mitä on raivannut tien rahoittajien puheille? Ehkä alkuvaiheessa mä kävin aika paljon erilaisten rahoittajien puheilla, mutta nyt on ehkä oppinut sen, että fokusoi niihin rahoittajiin, jotka on oikeastaan omalta alueelta eniten. Mulla ainakin auttoi se, että katsoi etukäteen, että mitä ne rahoittajat oli oikeastaan tehnyt, ja sitten niihin asioihin, mitä ne on tehnyt, linkkaa sen oman viestin, millä aloittaa sen keskustelun, että joko pyytää katsoa, että löytyykö joku yhteinen tuttava ja sitä kautta saa sen intron tai sitten niin kuin kirjoittaa ihan suoraan ja kysyä, että olisiko niin kuin halua tavata tällaisen asian tiimoilta. Mulla ei ehkä ole sellaista yhtä mentoria, joka osaisi vastata kaikkeen tai aina auttaa. Että totta kai omat sijoittajat on aika iso tuki ja niiltä voi kysyä kaikennäköisiä juttuja aina kun tulee jotain sellaista uutta vastaan. Mä oon eniten löytänyt mentoreita niin, että on joku tietty aihealue, mistä on tarvinnut apua ja silloin osaa niin kuin aika keskittyneesti kysyä siitä, että Pilaksossa arvostetaan kaikista eniten ihmisten aikaa ja silloin niin kuin, kun haluaa puhua toiselle tai haluaa toiselle jotain inputtia, niin sitten yleensä niin kuin laittaa tosi spesifisti ne kysymykset jo etukäteiselle ihmiselle, niin sitten ne osaa sanoa, että osaanko mä vastata näihin vai osaanko joku muu vastata näihin paremmin. Et ihan hyvin ne voi tuntea jonkun niiden alalta, joka voi paremmin vastata niihin kysymyksiin, että ne saattaa introtaa eteenpäin esimerkiksi.